Terve ja heipä hei. Mä olen Ismo Laitala. Seppo Taalasmaa. Ihmislihaa. Naiset ensin. Paskaa. Ole hyvä ja poistu. Mä nyt oon vaan tämmönen tavallinen pulliainen enkä mikään unelmien prinssi. Ismo, lopeta! Ettes yhtään häpeä. Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Pysähdy, pentele! Ja en varmaan. En ikinä. Tappomälki. Tämähän on vasta alkulämmittelyä. Kas niin. Seppo. Mä en kuule ihan kykene jatkamaan siitä, mihin me jäätiin. No, sanotaanko nyt näin, että... Seppo Taalasmaa. Ei voi estää! Tapaa sun! Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Hienolta näyttää. Tadaa! Noin! Mitä helkkaria? Ei oo totta. Miksi mä ylipäätään tänne tulinkaan? Paskaa.